Joo, tässä taas. No, aika karuja uutisia Suomesta tietyllä tavalla, että poliisi on nytten Järvenpäässä ohjeistanut, että nuoret eivät liikkuisi yksin juna-asemilla edes päiväsaikaa, että ryöstöjen määrä on niin isossa kasvussa sinänsä, että aikuisten tekemissä ryöstöissä olisi yksi uhri ja yksi tekijä. Nuorten kohdalla joukko ympäröi yhden tai no, muutaman ja sitten estetään pakoja ja sitten uhkaillaan ja otetaan kaikki mitä voidaan saada. Tässäkin oli juttuja siitä, miten eri puolilla Suomea on otettu niin kuin kenkiä ja muita ja niin päin pois ja kukaan ei puutu asiaan. No, ehkä siinä on opittu, että käy huonosti, tiedä häntä. Jostain syystä ihmiset ei halua puuttua ja jossain tapauksessa jos tämä iso joukko, niin se peittää kaiken ja ei pysty huomaamaan mitä tapahtuu. Eli ryöstöt tapahtuu ja poliisi ei pysty estämään sitä. Tähän on niin kuin ihan selkeä myöntäminen, että poliisi sanoo, ohjeistaa, ettei nuoret liikkuisi yksin juna-asemilla edes päiväsaikaa. Eli nyt se on menettänyt aika pahasti otettaan tässä vaiheessa. Eli poliisi, siellä on nyt niin, en tiedä, ettei se pysty nyt saamaan näitä kuria. Tässä vaiheessa sanoisin, että hei, poliisin valvontaa nyt tuonne hemmetisti lisää, saadaan ne kaikki kiinni ja muita rangaistua. Tai no, ehkä se onnistu sinänsä. Tästä voi alkaa tehdä jonkinlaisia arvauksia sinänsä. Eikö se ollut joku, että 9% näistä jengirikollisuudesta ja jengeistä on ulkomaalaistaustaisia. Ne menee sinne ja sitten ei pysty erottamaan, kun iso joukko menee ja kuka on syyllinen ja muita päin. Viedä häntä. Eli tässä ollaan ikävässä tilanteessa, että pystyykö mitenkä menemään auttamaan tässä tilanteesta, jos on iso joukko ja kättä pidempää, puukkoja ja muita vastaavaa, niin kuin on kai, niin sit on aika oikeasti. Niin kansanvallaisvelvollisuus olisi kuulemma puuttua, mutta mitä sitten tehdään, jos on vähän ikävämpi sinänsä. Eli nämä rikokset on kasvanut ja poliisi ei pystynyt estämään nähtävästi sitä. Eli tässä ollaan vähän ikävässä tilanteessa jotenkin. Mietin, että tehdäänkö tässä sitten Ruotsin tyyliseen valvontayhteiskuntaan lisätään ja muita vastaavaa rangaistuksia ja vankeutta. Vanginvartijat on ylityöllistetty ja samoin kaikki muukin sinänsä. Korruptioita on alkanut päästä sinnekin. Eli ei kovinkaan hyvä suuntaus sinänsä. Eikä se nyt alkanut tulla niin selvästi, ettei ne enää pysty peittelemään, se tulee julkisuuteen ja sitten ollaankin pulassa. Eli tämä on kai nykyistä tilannetta sinänsä. Ehkä pitäisi vaan, että ehkä tässä vaiheessa vanhemmat ja kaikki katsoo, että ehkä meidän pitäisi lähteä. Ehkä tämä fight flight, valkoisten pako tulee tapahtumaan sinänsä. Ja no, sitten eri paikat ja alueet eri kaupungin osissa, no, ne muuttuu vähän ikävimmäksi siinä vaiheessa. Yhteiskunta on menettänyt väkivaltamonopolinsa. Joo, no, sillä on seurauksensa. Tässä kaikki. Jatko.